kun mä oon ensimmäisen kerran miettinyt, että pitäisikö mun allekirjoittaa elinluovutuskortti, niin mä oikeastaan lähdin miettimään sitä, että miksi mä en sitä tekisi. Ja en keksinyt yhtään hyvää syytä silloin, enkä ole keksinyt tähän päivään mennessäkään. Joten sen takia mulla on se kortti kirjoitettuna aina mukana lompakossa. Mä ajattelen, että jos se teko voi pelastaa jonkun hengen, niin se on ehdottomasti se, minkä mä tahdon tehdä. Keksitkö sä jonkun syyn, miksi et allekirjoittaisi? Sano kyllä elinluovutukselle. Suomessa yli 550 ihmistä odottaa elinsiirtoa. Kaikille uusi elin ei ehdi ajoissa. Elinluovuttaja voi pelastaa jopa 6 ihmisen hengen. Elinluovutuskortti.fi